Alusta helvetti webinaariin. Ja teitä onkin jo runsain mitoin täällä paikalla. Toivottavasti myös Villen ääni sieltä kuuluu. Ville on tänään poikkeuksellisesti Helsingissä. Ja täällä lukee Connecting to Audio. Testivaiheessa me jo hyvin toimimme. Mutta tervetuloa tähän Alusta helvetti webinaariin. Tänään aloitetaan vuosi sillä tavalla, että meillä on aivan uusi, aivan liian iso aihe, eli alustat, etenkin työnteon alustat, mutta koko elämän tekniset alustat, millä me tällä hetkellä pyöritään. Selvää on, meillä on 60 minuuttia aikaa. Selvää on, että me ehditään tehdä pintaraapaisu tähän, ja tuleva konkretia vaatii varmasti meiltä kaikilta sitten myöhempää keskustelua, mutta tänäänkin on kuitenkin isoja konkreettisia kysymyksiä tässä murroksessa, mitä virtualisointi tuo. Ennen kuin aloitamme, niin meillä on käytössä tuolla chatti, missä onkin jo muutama viesti, mikä on äärettömän hyvä juttu. Ja kiitoksia, laittakaa niitä enemmän. Sitten kun teillä on asiakysymyksiä, niin siellä on semmoinen osio kuin Q&A, jos löydätte omalta koneeltanne, niin sinne voi heittää kysymyksen. Ja nyt tässä Zoom-alustassa olemme pyrkineet siihen, että kysymyksiä voi myös upvotata, eli voit äänestää, mikä on fiksu kysymys, mitä käsittelemme yhdessä. Voit myös vastata ja kommentoida niitä. Olisinkin kiitollinen, jos sieltä joku lähtisi kysymään jotain Q&A-osiossa, niin voidaan katsoa, mitä tapahtuu. Mutta tänään siis alusta helvetti, ja lähdemme liikkeelle. Oikeastaan Ville voisi tarkentaa tätä agendaa, jos ääni jo kuuluu. Hienoa, kiitos. Kuuluuko? Toivottavasti kuuluu. Alusta helvetti on osuva avaus tämän vuoden alkuun, koska tuossa juuri ennen joululomaa hajosi tietokone kokonaan palasiksi, ja nyt sitten olen ollut muutaman viikon tai kohta kuukaudessa varakoneella, johon jouduin aamulla asentamaan uudestaan Zoomin, joka kaatui äsken, ja sitten ei ollut korvakuulokkeestakaan oikea asia, mutta hei, tässä ollaan, ja jos jo laitat seuraavan kalvon, niin mennään itse aiheeseen, eli tämän vuosikymmenen, eletäänkö nyt sitten 2030-lukua vai 20-lukua, ei ole ihan käynyt selväksi, kummasta pitäisi puhua, mutta yksi keskeinen asia on se, että kaikista palveluista tulee alustanomaisia, reaaliaikaisia, vuorovaikutteisia toimintoja tai palvelumalleja, eli palvelut sähköistyy ja ne tulee tämmöisiksi älykkäiksi alustoiksi, johon meitä ihmisinä kaupungissa tai maaseudulla jatkuvasti ympäröi erilainen määrä alustoja, josta me voidaan hakea lastenvahtia tai vanhukselle seuraa tai ruokaa ravintolasta tai kaupunkipyörää tekeminen. Eli tämä on niin kuin elämää kokonaisvaltaisesti muotoileva asia. Sitten meillä on yrityksissä voimakkaasti niin kuin korporaatioympäristössä sähköiset alustat, liiketoiminta vihdoinkin menee sähköisen alustoille, mutta myös siilouttaa uudella tavalla, kun on CR-tiimi ja markkinointitiimistä tai ERPissä näkyy jotain, mikä ei ole CERMissä. Ja nämä alustat ja tämä alustahelvetti pahimmillaan luo uudet ikään kuin väliseinät ja ongelmat yrityksen tilanne- ja kokonaiskuvan johtamiseen. Sitten meillä on tämmöiset jaetut ympäristöt, jotka voi olla projektissa tai tiimissä tai PK-yrittäjän ja yrityksen välillä, mitä tahansa WhatsAppista, Slackin, Teamsin, Miron tekemisten kautta, jotka meitä viime vuonna pakko ikään kuin aktivoitiin näille alustalle ja niin kuin pakko aktivoitiin, koska työ ei ole valmis siirtymään ja on muutamat strategiapäivät pitänyt Teamsilla tai hallitusten käyttöönottokokoukset ja tämä videofaksailu, että minä puhun nyt ja sinä puhut sitten, se on melkein niin kuin tekstiviesteillä vaihdettaisiin äänitiedosta, ei todellakaan ole vielä valmis tai kypsä. Ja sitten on tietenkin tämä henkilökohtainen ympäristö, jossa me käytetään aika monta softaa eri tilanteisiin, ja näinhän ei voi jatkossa olla, vaan meidän täytyy saada tämmöistä niin kuin holistista ja aika intuitiivista kokemuspohjaa, jota muun muassa Amazon ja Google ratkoo tietenkin ääniohjauksella, eli että se käyttäjä kertoisi, mitä se nyt haluaa tehdä. Mutta mennään eteenpäin. Tämä on mielenkiintoinen maailma. Tähän liittyy siis miljardiyrityksiä, johtamista, yrityskulttuuria, henkilöstökokemusta, henkilökohtaista osaamista, jollain tavalla sitä ATK:ta, mutta keskiössä on kyllä aivan muuta asiat kuin itse järjestelmä. Ja niin kuin tästäkin listasta hyvin huomaa, niin tätä
tätä nykytilannetta ja tulevaa tilannetta voi jaotella todella eri tavalla. Eli alustoja, mitä käytetään yleisesti, eli kaikki käyttää yhteiset, eli jonkun yhteisön käytössä olevat, jonka tehtävä on saada yhteinen maali tehtyä nopeammin tai paremmin tai tehokkaammin. Jaetut henkilökohtaiset, samanlaisen jaon voisi tehdä työ, opiskelu, vapaa-aika, niin edespäin. Ja kaikille ne on vielä meillä erilaisia, mitä alustoja me kuhunkin käytetään. Mutta kun mennään eteenpäin, niin tässä ehkä yksi oppi tästä koronavuodesta, mitä me ollaan tutkittu ja pohdittu, että tällä hetkellä on paljon puhetta siitä, että ollaanko yhdessä toimistolla vai kuinka paljon tehdään etänä. Ikään kuin tässä on sellainen kahtiajako, että työtä tehdään joko toimistolla just tai yksin etänä. Ja sehän ei varmasti pidä paikkansa. Me ollaan vaan siihen väliin muotoutuu hirveä määrä tämmöisiä hybriditehtäviä. Yksi on poissa, 2 on yhdessä. Ollaan ehkä toistemme luona tai yhdessä kahvilassa. Mä oon ollut nyt uuden startupin kanssa tehty töitä koko alkuvuosi tuossa Valo Work-hotellissa tai etänä tai WhatsAppissa tai Teamsissa. Eli siinä on esimerkiksi ollut tämmöinen hybridimuoto, missä eri ihmiset on aina eri paikoissa ja se toimii tai muotoutuu siitä valtavan hyvin. Eli toimiston ja yksin etänä väliin tulee valtava määrä eri palveluita, mutta myös valtava määrä toimintatapoja, miten me sitä työtä jatkossa tehdään. Tämäkin on hyvä muistaa näissä alustoissa. Eli alusta, mikä mahdollistaa erinomaisesti verkossa tehtävän yhteistyön, mutta ei lainkaan neuvotteluhuoneessa tehtävää. Et mikä se hybridialusta sitten on, missä nämä molemmat toimii? Juho kommentoi tuohon. Mä tykkään myös tuosta hybridisanasta ja toivottavasti se yleistyy tänä vuonna, koska nämä keskustelut on valitettavasti juuri näin mustavalkoisia, kun tässä esitellään, että sulla on vaihtoehto, että siellä työssä toimistolla on kaikki yhteiset tilat, sosiaalitilat, biljardit, kivat, hierojat, hoitajat, työkaverit ja kotona sulla on kuulokkeet ja vuosi sitten lähetetty suklaalevy tai kirje toimitusjohtajalta. Ja sehän ei voi mennä näin, vaan meidän täytyy alkaa muotoilemaan sitä työpäiväkokemusta, sitä kohtaamista, niin kuin tapailit tuossa, että mitä materiaalia tulee ennakkoon, mikä on videolla, mitä tehdään yhdessä erikseen, ja kohtaamisten täytyy muuttua. Ja sitten me ei voida jättää työntekijää yksin sillä tavalla, että kun ihmisen aivon ja muistin ja hyvinvoinnin kannalta lounastunnit ja niin sanottu paskan puhuminen ja juoruilu on keskeinen osa sitä työvireyttä ja tekemistä, niin työnantajan täytyy pystyä tarjoamaan tämä yrityskulttuuri myöskin niin kuin sen virtuaalisessa muodossa ja testailla eri malleja. Eikä me voida niin kuin käskeä, että nyt tässä on tämmöinen lounaschatti kello 12, että tulkaa tänne johtajien kanssa juttelemaan. Ei se tapahdu toimistossakaan, ei me mennä lounaalle pomon kanssa. Sehän on aivan kummaa käyttäytymistä, mutta nyt meidän pitää päästä näistä laitteista ja tämän työn mahdollistamisesta tämän hybridiympäristön ja kulttuurin rakentamiseen. Hyvä, ja siinä se ratkaisu onkin, eli nämä järjestelmät, työkalut, ja vaikka nämä on auttavia, avuttomia, niin nyt meidän täytyy siirtää se paino sen yrityskulttuurin, johtamisen, työn muotoiluun ja miettiä sitä testien, yhteisten kehityshankkeiden vuorovaikutuksen avulla, että mikä toimii kenellekin, koska tässä myöskin tämmöinen kuulokkeet ja suklaalevy one size fits all ei voi olla ratkaisu. Eli sehän on ihan sama kuin heittäisi merimiehet laivasta ja heittäisi niille pelastusrenkaat ja sanoo, että kellutteet tollakin. Ja tämä on valtava ongelma, jos emme päästä tästä vastakkainasettelusta niin etänä ja toimistolla läsnä jonkunlaiseen erilaiseen, vaikka sitten hybridi- tai yrityskulttuurikeskusteluun. Ja sehän on ongelma tai haaste ja mahdollisuus samaan aikaan, että se pakottaa meidät kysymään, että mitä se työ on, miten sitä tehdään, mistä se arvo syntyy ja mitä sitä ennen kaikkea mitataan. Ja sitten taas se, että joku sanoo, että tämä on HR-asia, niin ei sekään ole totta. Tämä on ihan meidän kaikkien yhteinen asia. Joo, kiitoksia Terhi ensinnäkin kysymyksestä tänne Q&Ahan. Ja toivon nyt, että kaikki näkee sen. Ja toivon, että ihmiset voivat antaa sille esimerkiksi peukkuja tällä alustalla, jolloin me näemme sitten, että mitä mieltä olemme. Ja siihen voi kenties myös vastata, eikö niin? Mutta palataan siihen hieman myöhemmin. Tähän yrityskulttuurin johtamisen työn muotoiluun. Meillä on sama kahtiajaottelu näkyy siinä, kun on palaveri, niin sitten kerrotaan, että onko se Teamsilla vai face to face. Ja taas ollaan tilanteessa, että on pakko valita. Vaikka meillä olisi hyviä alustoja muitakin kuin se, että me olemme
vanhakantaisessa palaverissa, eli ihmiset vastakkain puhumassa videon välityksellä tai pelkästään suoran luonnollisen näkökontaktin välityksellä. Ja tästä pitäisi päästä siihen eteenpäin, että niitä alustoja myöskin käytettäisiin ehkä rikkaammin, eli siellä on alustoja niin kuin Jamboard tai Googlen dokumentti, missä voisi yhdessä luoda jotakin, yhdessä luoda jonkun teoksen, eikä silloin aina pitäisi vaan pitää palaveri ja sen jälkeen mennä nurkkiin pitää sitä teosta, tai tekemään sitä teosta. Eli alustat myös mahdollistaa uudenlaisen työtavan, kun niitä käytetään rikkaasti ja osataan tehdä hyvin. Samaan aikaan kun kehun sitä, mitä kaikkia alustat mahdollistaa, niin pitää muistaa, että nämä alustat on niin kuin huonoimmillaan tänään. Tämä on teidän huonoin Zoom-kokemus. Olen pahoillani siitä, koska huomenna Zoomista on päivittynyt versio ja se on taas pikkaisen parempi ja pikkaisen valmiimpi. Ja tämä on yksi sellainen asia, mikä olisi myös hyvä muistaa, että tämä kehitystahtihan on nyt jo tosi valtava. Ville palaa siihen myöhemmissä slaideissa, mutta nämä kehittyy ja paranee nyt koko ajan ja nyt nopeammin kuin koskaan ennen. Joo, tämä ei niin todellakaan ole tässä, ja ihmismieli on yleensä sellainen, että se ikään kuin tuomitsee asiaa tai arvottaa niitä sen nykyisen tai aikaisemman kokemuksen mukaan, että jos talvipyöräily on ollut ikävää, niin sitä ei haluta toistaa. Ja nyt on tärkeää pitää mielessä, että viime vuoden koronakriisin sekä pörssin että kaupallisen toiminnan voittajia on ollut nimenomaan nämä kaikki digitaaliset alustayhtiöt, jotka on myöskin roihauttanut tämän käyttäjien päässä olevan alustahelvetin rinnalle tämmöisen tähtien sodan. Eli nyt todellakin Microsoft ja Google ja muut isot Amazon, kaikki alustat käy sotaa siitä herruudesta, että kuka ottaa sen työpäiväkokemuksen haltuun. Ja se tarkoittaa käyttäjille ja yrityksille sitä, että nyt saa paljon enemmän vanhaan hintaan. Panostukset, tuotekehityspanokset on miljardeja. Eli voi kyllä sanoa, että tämä vuosi on kiinnostava ja voidaan palata tähän siinä mielessä, että joulukuussa 2021 meillä on erilaiset työkalut kuin tammikuussa 2021, mikä tarkoittaa tietenkin proaktiivisuutta käyttäjiltä ja yrityksiltä ja halua sitten kokeilla ja testaa uusia malleja. Ja jos niitä ei ole, niin sitten säilytään siinä huonot kuulokkeet, suklaalevyt ja paskayhteys, oletko mutella maailmassa. Ja tästä on hyvä esimerkki, jonka voi sanoa. Mä olen paljon puhunut niin kuin hallitustyöskentelyssä Microsoft Teamsin puolesta, koska Teams ei ole kommunikaatioalusta, vaan jos te katsotte Teamsin rakennetta ja käyttöliittymää, niin sehän rakentaa semmoista desktopia tai dashboardia. Tuossa on mun yhteisöt, tuossa on mun yritykset, tässä on mun failit, tässä on mun keskustelut. Eli tehdään tämmöistä niin kuin työpäiväerppiä tai tekemistä, ja Microsoft on ilmoittanut yhdistävänsä niin kuin Dynamicsin ja Officen ja Teamsin saumattomaksi kokemukseksi, mikä esimerkiksi hallitustyössä tarkoittaa sitä, että koko historia, back-katalogi, tehdyt päätökset, agendat, niistä käydyt keskustelut, kalenterit ja kohtaamiset yhteisö samassa paikassa. Eli just semmoinen ajatus, että nyt jollakin on vaikka Office on päätyökalu tai on Googlen työkaluissa, mutta käyttää kokouksissa Teamsia, sirpaloittaa sitä työpäiväkokemusta molemmissa päissä. Ja sen takia meidän pitää, on hyvä myöskin ymmärtää, mitä nämä teknologiajätiet ajattelee ja haluaa rakentaa näistä kokonaisuuksista. Syksyllä vähän puhuttiin siitä virtuaalilaseesta ja Oculusen suunnasta olla yksi päätelaite puhelimen rinnalla. Ja nyt me nähdään näissä alustoissa samanlainen kehitys tänä vuonna. Ja nyt tämä oikeastaan niin kuin vastauksena, tai voisi jatkaa vastauksena tähän Terhin kysymykseen, että liittyen näihin siilojen syntymisen riskiin, onko alustan tarjoajalle parempi strategia pyrkiä tekemään alustansa äärimmäisen helposti muihin alustoihin integroituva vai eristynyt? Ja tästähän tässä tähtien sodassa mun mielestä on paljolti kysymys tästä tasapainosta. Esimerkiksi Teamsin pyrkimys desktopiksi tavallaan muistuttaa minua siitä, kun Facebook pyrki internetiksi, eli internetin lähtökohdaksi, teki Facebook Homein kännyköihin ja niin edespäin. Ja Machän on mennyt strategialla, tai Applehan on mennyt tietokoneessaan pitkälti strategialla pyrkiä äärimmäisen eristynyt tavallaan, tai oma systeemi, eli integroitu systeemi, ja Windows perinteinen esimerkki siitä, miten tehdään niin kuin äärimmäisen helposti muihin alustoihin integroitava, eli kaikki saa kehittää.
Ja tämä on ehkä yksi semmoinen, mikä me tullaan tänä vuonna, mistä me tullaan niin kuin näkemään lähtöjä, mutta mä en itse usko siihen, että maailma on kovin helposti tehtävissä niin kuin varsin hyvin eristetyksi. Eli jos mä katson vaikka tätä Teamsin niin kuin desktop-ajattelua, niin sit siellä on vielä valtavasti. Mä esimerkiksi itse, niin Teamsin oma suurin kritiikki on aina se, että sitä on todella vaikea käyttää, kun on useampi käyttäjätunnus. Eli kun on monta Microsoft-lisenssiä ja pitää vaihdella niiden välillä, niin se on tosi vaikeaa. Kaikissa alustoissa on hyvät ja huonot puolet, ja tänään puhutaankin paljon siitä, että miten me johtamalla yrityksissä päästään niin kuin mahdollisimman tehokkaasti operoimaan, mahdollisimman hyvää työtä tekemään, parhaat ideat saamaan tässä alusta helvetissä, missä jokainen alusta on hyvä jossain, paras jossain, mutta kaikissa on myöskin omat hyvät ja huonot puolet. Juho, nopea replikki tuohon. Mietin tuossa, kun puhuit tuosta, että käykö niin, että tämä yrityskulttuurin, yritysten kyky kapitalisoida näitä alustoja muodostuu kilpailueduksi. Eli pystyykö esimerkiksi nämä niin kuin digitaalisesti syntyneet yhtiöt ottamaan kaulaa analogisiin yrityksiin sen takia, että ne kompuroi näiden niin kuin älykkäiden alustojen ja prosessien kanssa? Se on hyvä kysymys. Sitten jos jatkan suoraan tästä CRM uusi ERP, yksi tämmöinen alusta murros, niin kuin mikä yrityksissä me ollaan nyt jo nähty. Voisi sanoa, että faksista sähköpostiinkin oli alustamurros, mutta ollaan tällä hetkellä näkemässä tätä ERP, tai CRM on uusi ERP. Eli jo nimestä lähtien Enterprise Resource Planning järjestelmät, niin kuin SAP on se tuotantotalouden ydin. Ja silloin, jos mietitään asiakassuhdetta, niin ERP käsittelee tilauksia, ja sitten se käsittelee toimituksia, mutta se ei ole varsin kiinnostunut siitä ihmisestä. Ja sitten kun mennään nykyaikaiseen palveluun, missä lähes kaikki tavara tai palvelu tai teknologia, mitä me ostetaan, niin me ostetaan se omalla sähköpostiosoitteella, puhelinnumerolla tai omalla henkilökohtaisella tiedolla, mistä sitten luodaan asiakassuhde ja usein vielä maksetaan kuukausittain. Niin CRM:stä se on tavallaan ottanut yliotteen ja etenkin tulevaisuudessa varmaan vielä enemmän siitä, että mikä on ydinsysteemi yrityksellä. Kun tehdään yrityskauppoja, niin hyvin usein siellä mainitaan perusteina tai että mistä se arvotus tulee, niin mainitaan käyttäjämäärät, mainitaan ihmisten tai se niin kuin asiakasmäärät. Ja totta kai silläkin on ERP:ssä olevat niin kuin tilaukset tuovat sen liikevaihdon, mutta tämä on koko ajan tärkeämpi ja tärkeämpi tämä asia, että kuinka moni ja minkälainen kohderyhmä käyttää yrityksen tuotetta. Mä olin täysin varma 3-4 vuotta sitten, että kehittyneet CRM-alustat Dynamicsit ja Salesforceit mullistaa markkinoinnin ja asiakaskokemuksen juuri, eli että siirrytään kohtuullisen nopeasti tämmöistä ERP-tilaustoimitusjärjestelmästä tähän asiakkaan tarpeiden ja kontaktien nuuhkimiseen ja inbound-markkinointiin. Totuus tammikuussa 2021 on se, että on tehty valtavat migraatiot CRM-järjestelmään. Sitä käytetään pääosin myynnin työkaluna, eli on siiloutunut myynti ja markkinointi ja asiakaspalvelu, ja sitten sillä valtavan kalliilla CRM-tykillä ammutaan sähköposteja, josta esimerkiksi oma karvea kokemus syntyi Veholla autokaupassa. Kun ostat Mersun, niin sen jälkeen sulle ammutaan tykillä Mersu-mainontaa asiakaskokemuksena, ja kun leasing loppuu, niin ei minkäänlaista kontaktointia eikä tekemistä. Eli nyt se tietyllä tavalla lupaus siitä asiakastaloudesta ja datan hyödystä kompastuu siihen, että nämä yritykset siilouttaa nämä alustat ja ne alustat tukevat tiimit, ja siellä on väliseiniä sekä IT- että CR-tiimit, markkinoinnin että myynnin välillä. Ja silloinhan me ei saada irti sitä filosofiaa ja sitä ajatusta, mihin näillä alustoilla tähdätään, eli tämmöisen saumattomaan data- ja insight-johtamiseen. Mutta sen takia halusin tuoda tämän tähän keskusteluun. Ehkäpä nyt. Toivo elää, ja mä toivon, että aika moni tänä vuonna teki suuren markkinointistrategian semmoisella rethink-teemalla, että miten tässä maailmassa pitäisi markkinoida. Joo, tämä on semmoinen pelottava esitys tai asia, mihin mä oon törmännyt, eli kun tämä
ERP-tiimi tai SERMI-tiimi tai aluetiimi tai taloushallinto ja myynti ja maaorganisaatiot, niin korporaatiotasolta tulee tämmöistä viestiä, että saattaa niin kuin toimitusketjut katkeilla tai asiakaskokemus tuo muuttua painaiseksi sen takia, että järjestelmistä kertyvä tieto ei integroidu missään ja sitä ei pystytä reaaliaikaisesti johtamaan. Eli kädet ei tiedä, mitä jalat tekee. Tämä on semmoinen klassinen esimerkki joskus 20 vuoden ja 10 vuoden takaa, kun tehtiin TV-mainontaa tuplapatukoisten loppu kaikista kaupoista, koska jakelutie ei tiennyt, että nyt tulee TV-mainos ja patukat häviää hyllystä. Ja tämä johtaa siitä, että näitä järjestelmiä tehdään tiettyjä funktioita varten, eikä sitä kokonaistilannekuvaa. Ja seuraavaksi joko näiltä isolta alustatoimilta tai räätälöinnä tullaan rakentamaan kyllä sekä yritys- että tiimitasolla erilaisia dashboardeja, erilaisia kokonaiskuvia, joka palvelee niin kuin akvaariomaisesti sitä työtä, mitä sillä desktopilla siinä projektissa tehdään. Joo, ja tämä siiloutuminen tai etenkin just tämän tilannekuvan niin kuin vaikeus, vaikka kaikki on digitaalista, mutta kun ne on eri järjestelmissä, niin siitä niin kuin aina luoda sitä yhteyttä, niin on todella haastavaa yrityksissä tällä hetkellä. Ja just niin kuin tuossa Pia kysymyksessä käsiteltiinkin, niin se tilanne, että pitäisikö sitten vain pakottaa kaikki yhteen järjestelmään vai pitäisikö antaa käyttää eri järjestelmiä, niin se on mun mielestä yksi haaste, mikä tässä 2021 vuonna on, ja siitä nyt siirrytään oikeastaan tähän niin kuin työn tulevaisuuden käsittelyyn. Jos mennään ensimmäisenä tähän niin kuin työkulttuurin kehittämiseen, hölmöjäkin ideoita, testaamista, vuorovaikutusta, oppimista. Meillä aikanaan, kun vedin Dingleä ja meillä oli nuoria, innokkaita, vähän ehkä, en sano nörtihtäviä, mutta sillä teknologiasta kiinnostuneita ihmisiä, niin meillähän oli semmoinen kulttuuri ja periaate, että kaikkia uusia alustoja pitää kokeilla, tuokaa niitä, testatkaa jotain, kokeilkaa, tehkää niin edespäin. Ja aina aika ajoin siinä samassa myös sitten otimme tavallaan takaisin, eli toimme tähän governancea siihen, että mitä saa käyttää, mitä alustaa saa käyttää mihinkäkin tehtävään. Onko asiakkaista käytävä keskustelu käytävä Salesforcein chatterissa, eikä silloin Facebook-ryhmässä tai siellä chateissa. Ja tässä oli niin kuin vaikea, vaikka meilläkin oli niin kuin pieni operaatio, että 60 ihmistä lähtee niin kuin tuo koko ajan uusia alustoja, minkä päällä työskennellään, niin kun tämän skaalaa ylös siihen, että meillä on joku 20 000 ihmisen Deloitte tai Accenture tai muu valtava asiantuntijaorganisaatio, niin on pakko huomata, tai on pakko niin kuin jollakin tavalla hallita ja huomata sitä, että siellä käytetään erilaisia alustoja, ja sitten pitää miettiä se suhtautuminen niihin, että miten tätä testaamista tehdään, miten vuorovaikutusta tehdään. Mä pyrin omassa työssäni eri hallituksissa ja varmasti puheenvuoroissakin kannustamaan työyhteisöjä lähtemään tämmöisen niin kuin oppimisen tielle ja testaamaan niin kuin paljon eri asioita eri tasolla ja eri tavoilla. Ja totuus on se, että me ei nyt tiedetä, miten tämä tulee menemään tai mitä pitäisi tehdä. Ja silloin kun ei tiedetä, niin pitää heittää niin kuin pussillinen hölmöjä ideoita, ajatuksia, testejä, päivän mittaisia, viikon mittaisia tässä kuussa. Ja ennen kaikkea varmistaa, että se on yhteistä vuorovaikutusta. Että se ei ole niin, että HR nyt kertoo, että maaliskuussa saa hiihtää ja huhtikuussa saa luistella, vaan tarvitaan joku semmoinen vähän niin kuin uudenlainen, vähän niin kuin sirkus tietyllä tavalla tai tori, missä kuka tahansa voi ehdottaa ja on matala kynnys niin kuin ideoida ja testata. Ja tämä on tietenkin tämä johdolle pelottavaa, tämä on IT:lle pelottavaa, tämä on niin kuin kaikille pelottavaa, mutta me ei voida oppia, jos ei me kokeilla. Niin kuin sanotaan, aina tulee menestys tai oppia. Ja nyt täytyy sitten tunnistaa ja muistaa, että
tämä yhteiskunnallisella tai yhtiötasolla tämä ei mene yhtään eteenpäin, jos tätä keskustelua johdetaan niin kuin internetyhtiöissä ja mainostoimistoissa ja muilla, jotka elää näillä alustoilla, vaan täytyy muistaa, että rakennusliikkeessä tai sairaalassa tai monikulttuurisessa korporaatiossa on aivan erilainen valmius ottaa vastaan uusia alustoja testailla. Ja sen takia tätä työpäivän muotoilua niin kuin, ja varsinkin konsultteja haastaisi siihen, että aloittakaa niin kuin rakennusliikkeestä ja miettikää sitä tekemistä, jossa välttämättä on sähköposteja ja menkää sitten näihin internetyhtiöihin. Palvelumuotoilua voi tehdä vaikka röökiaskin kanteen tai ihan missä vaan milloin vaan, mutta se ei ole se kysymys tässä, että miten niin kuin hipsterit voi paremmin, vaan että miten tämä valtava massa ja longtaili, vaikkapa kiinteistöhuolto, pääsee kiinni tämmöiseen niin kuin älykkääseen ja hybridin työympäristöön. Tämä on tosi tärkeä pointti. Jos mä äsken puhuin siitä, että kun meillä on 40 hengen asiantuntijaorganisaatio ja mekin tullaan vaikeuksiin siinä, että on liian monta alustaa. Sitten kun on 20 000 henkilön asiantuntijaorganisaatio, minkälaisiin vaikeuksiin siinä tullaankaan ja kuinka mahdotonta olisi esimerkiksi 20 000 hengen niin kuin innovatiivisen asiantuntijaorganisaation niin edes tietää, mitä alustoja siellä yrityksessä on käytössä. Sellaista tietoa ei ole kellään. Ja toivon, että johtokaan ei ole niin harhainen, että kuvittelisi, että meillä käytetään näitä alustoja ja pystyisi listaamaan ne, vaan siellä on jokaisella erilaisilla tiimeillä on ottanut erilaisia juttuja käyttöön. No nyt sitten tämä kulttuurikysymys, jos tämä oli niin kuin skaalakysymys. Sitten kulttuurikysymys, mistä väistämättä tulee mieleen Apotti-hanke, joka muistan silloin, kun luin siitä tiedotteen, että nyt tämmöinen hanke on päätetty tehdä ja meinasin ruveta rääkkymään ja huutamaan blogissa, että tästä on niin kuin jo tämän hankkeen valmistelun perusteella, niin tästä ei tule kuin 100 kiloa paskaa. Mutta toki se on vielä todistamatta, mutta olen tässä kuunnellut lääkäreitä, erikoistuvia lääkäreitä, kuinka he iltaisin hakkaavat järjestelmään tietoa, mikä siellä aina ennenkin oli, ja kuinka niin kuin haastavaa, kuinka vaikeaa ja monista ongelmista. Ainahan uusia alustoja ottaessa tulee niin kuin vastustusta, eli ongelmat ei välttämättä kaikki ole todellisia, mutta tämmöinen sairaalakulttuuri, missä ei ole minkäänlaista semmoista perimää, niin kuin tottumus on se, että toimimme tällä ja nyt tulee uusi tämä ja siihen saadaan koulutus ja valmennus ja sitten vasta käytetään ja sitten tulee seuraava. Ja aivan erilainen viimeisen 3 vuoden niin kuin perinne kuin näissä suunnittelutoimistoissa, mainostoimistoissa, Accentureissa, jossa on niin kuin arvioitu 10 alustaa tässä 20 vuoden aikana. Ja todella haastava saada sinne niin kuin järkevään käyttöön tämä järjestelmä. Ja tässä, jos miettii omaa yhtiötänsä, niin on varmasti hyvä, niin kuin, tai on äärettömän tärkeää tiedostaa se oma kulttuuri ja oma valmius ottaa vastaan uutta, sitten benchmarkittaa, katsoa ulkopuolelle, käydä syvällisiä keskusteluja siitä, että miten käy, kun tähän omaan kulttuurini yritän luoda jonkinnäköistä digital governancea näiden alustojen käytölle. Joo, mä sanon tuohon repliikinomaisesti, että tosi tyypillistä näille keskusteluille on juuri se, että me aletaan niin kuin markkinoimaan niitä valintoja, mitä me on tehty ja ne, mihin me ollaan totuttu, jotka toimii meille hyvinä. Ja jos mä puhun Teamsin puolesta tai sä puhut Google-ympäristön puolesta, ja sitten me voitaisiin kysyä itseltä, että ennen kuin me julistetaan, että tämä on nyt tosi hyvä, niin miettiä, että kuinka monta vaihtoehtoa on testattu. Eli siinä on ehkä se, että me ei ehkä tajuta, että joku alusta on mennyt hirveästi eteenpäin ja me yhä edelleen puhutaan vaikka Slackin tai Teamsin puolesta ja ei ollakaan ikään kuin siinä ajassa kiinni, mitä se voisikaan olla. Kyllä. Käyttäjät. Tämä on organisaatioissa, mä itse uskon siihen, että johdon olisi syytä, tai sanotaan näin, johdolla on syytä olla, jos kaikessa muussa johtamisessa ollaan valmentavia, ollaan tukevia, ollaan kannustavia, ohjaavia ja niin edespäin, niin yksi asia, missä taas on syytä olla tiukka, on se digital governance. Eli esimerkiksi, asiantuntijapalveluissa aina tuntikirjaukset on aina ongelma, ja
tämmöinen hyvin tiukka säännöstö, että palkkaa ei makseta, ellei ne tuntikirjaukset ole siellä. Eli yritys ei usko, että ihminen on tehnyt työtä, ellei sitä tuntikirjausta ole tehty. Se on niin kuin tiukkaa diktaattorimaista digital governancea, ja kannustan siihen. Ja vastaavasti asiakasta ei ole saatu, myyntiä ei ole saatu, kauppaa ei ole saatu, ellei se ole merkattu oikein siihen valittuun järjestelmään. No hyvä. Tämmöisillä tiukkojen sääntöjen lisäksi, niin mä itse uskon siihen, että suurissakin yrityksissä niin pitäisi antaa ihan sinne ruohonjuuritasolle asti täysi vapaus ottaa käyttöön uusia järjestelmiä ja systeemejä. Eli jos joku tiimi haluaa johtaa sitä työtänsä, sanotaan vaikka Trellolla, niin tehköön niin. Hyväksytään se luottokorttilasku. Sitten on säädökset, jotka määrittää sitä niin kuin, tietoturvaa ja sitä käyttäytymistä ja sitä, että mikä on niin kuin meille vaadittava, tarvittava niin kuin tietoturvataso. Mutta yrityksen pyrkimys siihen, että tätä tehtäisiin ohjatusti tai tätä niin kuin johdettaisiin ylhäältä, että meillä saa käyttää näitä 10 alustaa, niin se on tuhoon tuomittu. Ja mä oon nähnyt sen käytännössä ja uskon, että se on tavallaan turhaa energian hukkaa pyrkiä jotenkin rajoittamaan tai listaamaan sitä, mitä meillä on käytössä. Mutta samaan aikaan siis tietyt asiat tiukasti, diktaattorimaisesti, vain tietyillä alustoilla. Kun me lähdettiin tähän käsittelemään tätä alustahelvettiä, niin nyt ollaan jo siinä niin kuin painajaismaissa kokemuksessa, mutta ehkä valoa tuli tuosta meidän yleisön Q&A-osiossa. Joku puhui, että pitäisikö meidän puhua työn infrasta tai työympäristöstä, työpaikan tai työtilan tai muun mukaan, eli alkaa puhumaan. Ehkä se on loistava ajatus, oliko se Pia tai muuta, 360 niin kuin työympäristö, joka sisältää fyysisiä, virtuaalisia, sähköisiä elementtejä. Mutta yhtä kaikki, kuka tätä kehitystä johtaa, niin ymmärrän Juho sun kokemuksen samaa mieltä, mutta mä mietin itse tätä, miten tämä pitäisi mennä, että vaihtoehto A, että meidän IT etsii meille sopivia uusia työkaluja, siis, eli matriissa varsinaisen niin kuin liiketoiminnan ulkopuolella taho etsii meille työkaluja, niin not gonna fly, ei missään tapauksessa. Onko tämä niin kuin HR:n tehtävä yhtäkkiä ymmärtää projekteja, organisoitumista, johtamista, asiakastyöskentelyä, ei varmasti onnistu. Ja mä omassa tapauksessa olen niin päätynyt sen tyyppiseen ajatukseen, että mä suosittelisin yhtiölle tämmöistä työpäiväkokemushanketta tai ohjelmaa, joka kerrottaisi kaikille, joka olisi yhteinen, että hei, tänä vuonna me siirrytään hybridityöskentelyyn ja me tullaan kehittämään näitä asioita ja niputtaisin sitten eri näkökulmia, testejä ja kokeiluja tämmöisen niin kuin ohjelman alle ja siinä sitten tietenkin niin kuin enemmän aktiivisesti voi seurata tai osallistua niihin pilotteihin, jossa tehdä, mutta pyrkisin ikään kuin yhteistyössä selvittämään, mikä toimii. Ja sitten myöskin niin kuin johdon pitäisi altistaa itseään uusille toimintamalleille ja olla myöskin koekaniineja ja tehdä asioita niin kuin uudella tavalla. Mutta en usko, että tämä voi olla kenenkään vastuulla sitten samaan hengenvetoon, jos ei tämä jonkun vastuulla ja määritelty ja tavoitteellista, niin mitään ei synny. Aikamoinen paradoksi. Mä oon vaikea tilanne, mutta nyt saat jatkaa, Ville, siitä viranomaistoiminnasta. Joo, no sitten vielä sitä johtajia. Niin, siis tämmöiseen yleiseen ja yhteiskunnalliseen keskusteluun ja nyt kun USAn tapahtumien jälkeen on puhuttu niin kuin somen vallasta ja näiden alustojen roolista ja vastuusta, niin Suomessa näyttää monissa keskusteluissa olevan sellaisia piirteitä, että nyt meillä että kun me suljetaan tämä some, niin sitten tämä pahuus häviää maailmasta. Että kun näiltä terroristeilta, lainausmerkeissä terroristeilta, viedään ääni, niin niitä ei ole olemassa. Ja sehän on semmoista klassista pääpensaaseen tyyppiseen, tai kun mulle ei näytetä sitä, niin sitä ei ole olemassa. Joku vaati tuossa Digitax-ryhmässä, että kanonia koskevat kommentit pitää poistaa sieltä. Enkä minä usko ainakaan, että verhot kiinni panemalla tai pääpuskaa maailma paranee. No sitten toisessa näkökulmassa meidän on niin pakko pystyä niin kuin fasilitoimaan näitä tapahtumia, ennaltaehkäisemään ongelmia tai väkivaltaa, joka tulee tietenkin johtamaan siihen, että viranomaiset
tulee olemaan aktiivisimpia näissä toiminnoissa ja osa palveluista, niin kuin nyt WhatsApp joutui niin kuin huonoon valoon. Sillähän ei oikeasti todellisuudessa ole mitään tekemistä sen kanssa, kuinka nopeasti ja älykkäästi nämä alustat kehittyy ja kuinka monta kymmentä firmaa, montako 100 miljardia niiden kehittämiseen laitetaan. Eli internet on niin kuin virta, jota ainakaan tähän mennessä ei ole pystytty suitsimaan tai pysäyttämään tai estämään, mutta jotenkin meidän on fasilitoitava. Mutta ajatus siitä, että pannaan internet kiinni ja suljetaan some ja 2 tiliä, niin se ei ole kyllä vastaus eikä varsinkaan ratkaisu. Kun puhutaan viranomaistoiminnasta, niin on pakko mainita, että minähän olen siis kuntavaaliehdokkaana Helsingissä. Mainos, äänestäkää minua. Joudutaan jäävää sun helmikuun webinaarista. kun puhutaan viranomaistoiminnasta, mä olin kanssa hyvin huolissani tästä, siis samaan aikaan paradoksaalisesti huolissani ja kiitollinen tästä tilien poistosta, mikä vimma niin kuin Facebookille ja Twitterille tuli tämän Capitol-hyökkäyksen jälkeen. Siinä voisi todeta, että se osoittaa näiden 2 jätin, Twitterin, Facebookin, ehkä muidenkin, Amazonin, joka poisti vielä tämän Parlerin, niin täydellisen epäonnistumisen johtamisessa. Eli he eivät kykeneet ennakoimaan väkivaltaa ja reagoivat vasta, kun 5 ihmistä oli kuollut. Ja julkisella vallallahan on kykyä niin kuin hallita tai vaikeuttaa jättien syntymistä jonkin verran. Onhan meillä historiassa esimerkkejä ihan yritysten niin kuin hajottamisesta tai kansallistamisesta lähtien. Eli jos siellä otetaan tykit käyttöön, niin kyllähän julkinen valta pystyy sitä suitsemaan. No, tämmöiseen ei ole vielä lähdetty. Se on ehkä Jenkeissä ollut jo aika lähellä, ja Eurooppahan on tehnyt tätä niin kuin veroilla ja hyvinkin isoilla veroilla ja maksuilla ja rajoitteilla. Mutta toivoisin kyllä, että tässäkin niin kuin nämä yritykset osaisivat paremmin hallita itseään. Meillä on esimerkiksi sellainen tilanne nyt TikTokissa, että siellä kiusaamisvideoita, niin kuin toisen haukkumisvideoita sun muita, jotka on niin kuin väkivallan esiaste minun mielestä, niin niitä julkaistaan aika vapaasti, niitä tulee minunkin virtaan ja minä kuitenkin käytän sitä hyvin vähän, niin voin vaan kuvitella, kuinka paljon niitä tulee nuorten virtaan. Ja siinä, jos ei niin kuin TikTokin tyyppinen alusta pysty tätä itse kaitsemaan, niin sitten tarvitaan, tai silloin herää se kysymys, että pitääkö julkisen vallan sitten tehdä enemmän. Mutta nämähän on jänniä. Meillä ilmoitettiin eilen päiväkodista, että WhatsApp-ryhmä ei ole enää sovelias viestintäkanava, että nyt mennään taas tekstiviesteillä, ja tämä liittyy siis tähän WhatsAppin uusiin käyttäjäsopimuksiin, mitkä saivat yhtiön huonoon valoon. Mikä myös on tämmöinen, sitten kun tämä vetää yhteen tuonne niin kuin johtamisen puolelle, että onhan aika haastavaa niin kuin hallitusti johtaa ja kokeilla ja tehdä niin kuin testejä alustoista ja tehdä päätöksiä alustoista, mitkä sitten kuitenkin ilman varoitusaikaa saattaa muuttaa käyttäjäehtoja tietynlaisiksi. Etenkin kun ottaa tällaiset ensisijaisesti kuluttajille luodut alustat. Mutta samaa mieltä tästä, että se aktivoituminenhan ei niin kuin estä kehitystä, tai viranomaisten aktiivinen ei missään nimessä estä sitä kehitystä, mutta samaan aikaan pitäisi muistaa, ja tämä on myös yritysvastuuasia, että en tiedä mikä yritys sitten voisi toimia vaikka alustalla, joka sallii väkivallan tai väkivaltaan kehottamisen omalla platformillaan. Pitääkö siitä olla äänekäs? Onko se, niin kuin, voiko se vetää sitten Sustainability Reportissa läpi, että tämmöisiä alustoja me rahoitamme, koska yritykset ovat niitä, jotka näitä alustoja mahdollistaa, niin kuin rahoittaa. Mutta sitten me ollaan siirtymässä muutenkin, jos tähänkin pitää lähestyä poliittisesti, siirtymässä yhden totuuden ajasta valittuun totuuteen ja totuuden etsimiseen yhdessä, mikä näihin alustoihinkin hyvin liittyy. Meillä on maailmassa tilanne, jossa etenkin poliitikot valitsevat, minkä agendan he tuovat esille, ja media
jonka on suoltava uutisia per sekunti, ovat tavallaan joutuvat menemään sen perässä. Ja silloin syntyy tämä niin sanottu valittu totuus. Uutisvirran nopeus kaikilla alustoilla on niin hillitön, ettei ole mahdollista käsitellä pelkästään pureskeltua kaikilta eri näkökannoilta katsottua tietoa, vaan tavallaan se tarina, totuus etsitään yhdessä. Eli yksi väittää jotakin, sitten tulee kommentit siihen, jotka nostaa vanhoja asioita, ja kaikki tämä on julkista. Sitten mennään eteenpäin, tulee fact-checkejä, sitten tulee lausunto tuolta. Otetaan nyt vaikka Sipilän pahoinpitely ihan viime viikon esimerkkinä, jossa ensimmäisellä minuutilla se oli pahoinpitely, sitten turvallisuusjohtaja sanoi, että se oli tönäisy, sitten Sipilä sanoi, että se oli nyrkinisku, ja kaikkea tätä ihmiset tavallaan etsii sitä totuutta yhdessä samanaikaisesti. No niin, mietitään työelämää. Mietitään työelämää. Ai sä jatkat vielä, jatka vaan. Jatkan vielä, koska me kuitenkin luvattiin käsitellä näitä enemmän työelämän kannalta. Mutta mietitään työelämää. Tämä sama tilanne toistuu siellä, kun meillä on alustoja, jossa viestit menee nopeasti, menee pikana, ja yksi sanoo, että meidän yritys keskittyy jatkossa malmiin, kun vanha käsitys on ollut, että nikkeli. Ja sitten siellä joku kommentoi sitä asiaa ja nostaa sieltä tämän investoinnin ja tuon investoinnin esimerkeiksi. Ja sitten jossain vaiheessa tulee toimialajohtajan paikalle ja lausuu jotakin, jonka jälkeen sitten keskustellaan uusilla faktoilla ja niin edespäin. Eli yrityksessä syntyy tämä sama asia niin strategian jalkauttamisessa tai ihan normaalissa niin kuin kanssakäymisessä, vaikka tarjouksen luomisessa, niin se totuus tavallaan etsitään yhdessä, kun alustat mahdollistavat koko ajan monisyisen, monessa pienessäkin porukassa käytävän keskustelun. Ja tämä on minusta semmoinen johtamista ja yrityskulttuuria muokkaava ilmiö, mikä kans on otettu vähän liian vähän huomioon ja joka tavallaan pohjasyy on näissä alustoissa siinä, miten tieto kulkee pienimmissä palasissa ja nopeammin ja monisyisemmin, eli pienissä porukoissa kaikkien kesken ja taas pienissä porukoissa. Nyt mä oon valmis, Ville. No niin, se oli lavea. Mä yritän olla kompakti. Joo, siis Suomi varsinkin tälleen, kun on tässä kohta 1,5 vuotta katsonut sitä myöskin etäältä, on ollut perinteisesti tämmöinen yhden totuuden maa, jossa Sanna Marin luo totuuden, että nyt ei ole oikea aika mennä mökille. Tai Suomi on maailman onnellisin kansa. Eli on tämmöisiä mantroja ja siihen on aikaisemmin aika vähän sitten mahtunut tämmöistä kyseenalaistavaa tai monimuotoista keskustelua. Eli ne erimieliset ihmiset on niin kuin, nimetty hankaliksi tai vaikeiksi tai ongelmaisiksi ja on niin kuin pyritty tämmöiseen hyvin mustavalkoiseen totuuden ja yhden totuuden tekemiseen. Ja se ei tässä mediaympäristössä tästä eteenpäin koskaan tulemaan mahdollista ja tullaan näkemään myöskin se, että oikealla tavalla keskustelua fasilitoivat ja keskustelua herättävät ovat niitä suurimpia vallankäyttäjiä. Ja miten tämä liittyy yritysmaailmaan tietenkin se, että jatkuvasti törmää näkökulmiin, jossa varsinkin viestintäosastolta tulee sellaisia käsityksiä, että yhtiö tai brändi voi hallita mainettaan oman tiedottamisen avulla ja ikään kuin maine on omissa käsissä, eikä ymmärrä, että kyllä koneen maine on siellä hissinkäyttäjien käsissä ja huoltomiesten työn ja asiakaskokemuksen päässä, samoin kuin lentoyhtiöiden ja kaikkien muidenkin. Ja pitäisi ymmärtää se, että vaikka avoin keskustelu ja monimuotoinen totuus vaikkapa Finnairista on tuskallista ja hankalaa, niin se on voimakkaampaa ja niin kuin kannattavampaa kuin se hiljaisuus. Se hiljaisuus ei luo mitään ja sen takia itse asiassa myöskin brändeissä se ristiriitaisuus, huomioherättävyys ja ilmatilan hallinta on keskeistä. Sen verran voin sanoa sulle terveisiä sinne politiikkaan, että Suomen poliittista keskustelua johtaa persut ja ne johtaa sitä sillä, että kaikki puhuvat persuista ja se on nerokasta. Se on juurikin näin. Yhtään syvemmälle siihen. No, ei mennä siihen syvemmälle, mutta
Tässä vai avaako Ville tämän kalvon? Mä voin avata, niin saadaan vähän keskustelua tähän loppuun, kun meillä on 14. Tapio Rinteen kommentti sopii hyvin myöskin. Joo, no sä voit heittää se kommentti mun perään, mutta tämä, että kenen vastuulla tämä on, niin nyt tämä viime vuonna jäi niin kuin työntekijän muotoilu, työpäivän muotoilu vastaaksi. Teenkö komerossa, teenkö öisin, missä lapset on, missä koiramiehet, miten tämä niin kuin tehdään. Mutta ei me voida olettaa, että nyt jokaisesta työntekijästä ja sairaanhoitajasta tulee jotenkin työmuotoilun ja tämmöisen hybridityöskentelyn asiantuntija. Ja nyt työnantajan tehtävä on oman edunsa nimissä ja työhyvinvoinnin ja tuottavuuden takaamiseksi mennä eteenpäin tässä asiassa, ottaa tämä agendalle ja tehdä ohjelmallista, tavoitteellista tämä hybridityöskentelyn tulevaisuus. Koska eihän se voi sattumalta mennä loistavasti maaliin. Se on juurikin näin. Ja tässä me ollaan aivan alkuvaiheessa. Tänä vuonna tosiaan, viime vuonna läheteltiin niitä suklaalevia etätyöläisille. Ja miten seuraavaksi määritellään, kun olet vaikka rekrytointiprosessissa yritykseen, niin kerrotaanko sinulle, että meillä kannustetaan tekemään töitä kotona ja sen takia saat valita tuolin, pöydän ja härpäkkeet, vai sanotaanko, että me tarjoamme kaikkiin helsinkiläisiin coworking-tiloihin, mitkä voit itse valita, niin sinulle lisenssin, vai sanotaanko, että me tehdään mieluummin töitä toimistolla. Ja näitä muotoja tulee olemaan tosi paljon. Ja sitten tämä Tapion kommentti musta, mikä on erinomainen, eli lopulta nämä palvelut on työkaluja ja olennaista on tietosisällöt, tietorakenteet, tietorajapinnat. Ja tämä on niin kuin yksi semmoinen hallittava tai työnantajan uusi tehtävä, että pystyy kuvaamaan esimerkiksi sen, että meillä on tarve tiedottaa koko yritykselle tiettyjä asioita. Ja sitten tähän pitää kyllä myös liittyä se kanava. Me teemme sen tämän kautta. Eli silloin, sitten se kanava voi siinä niin kuin välissä aina muuttua. Ja sitten on tarve vaikka tiimin pystyä jakamaan nopeita viestejä, rakennettuja sisältöjä tai niin kuin rakennettuja teoksia, sisältöjä, dokumentteja ja sitten olemaan videoyhteydessä toisiinsa. Ja sitten siihen tällä hetkellä on esimerkiksi tämmöisiä työkaluja. Ja silloin, jos sitten, niin kuin mikä se yksittäisen työntekijän vastuulle helposti jää, että jos hän sitten niin kuin korvaa siellä omassa työssään vaikka Excelin Numbersilla tai Teamsin Google Meetillä, niin en mä tiedä, onko sillä niin hirveästi väliä, mutta ne tietosisällöt, rakenteet ja rajapinnat, jotka koskee koko yrityksen niin kuin välistä kommunikaatioa, niin siellä kyllä governancein pitää olla kunnossa. Palkat maksetaan pankkitilille. Mutta tämä on minusta äärettömän iso pointti, iso uusi työnantajan tehtävä muotoilla ja mahdollistaa sen työntekijän mahdollisimman tehokas ja hyvinvointia luova niin kuin tapa tehdä töitä tässä yrityksessä. Ja sitä kautta tavallaan sitä työpäiväkokemusta kehitetään kaikilla eri tasoilla ja silloin siitä tulee valtavasti parempi. Mä oon esimerkiksi miettinyt, että minun pitäisi kehittää tämä työpäiväkokemusta niin, että mulla olisi erillinen näyttö aina näissä Zoom-palavereissa, koska niin kuin näette, niin mun hiiri liikkuu aina tässä edessä, kun minä hallinnoin Zoomin eri toimintoja ja tätä hiiren liikettä teidän ei pitäisi nähdä. Ja olisi helpompaa, jos tässä olisi 2 eri näyttöä. Mutta en ole vielä päässyt näin pitkälle. Ehkä esimieheni kanssa olisin sitten päässyt keskustelemaan ja muotoilemaan se oma työpäiväkokemus. Sun täytyy varmaan tilata joltain alustalta itsellesi esimieskokemus tai esimiestyöskentelyä 14,95 minuuttia. Mutta tässä mun mielestä on tosi tärkeää, että kyseenalaistetaan niin kuin rakentavalla tavalla, että mihin johtaminen perustuu, mihin johtajuus perustuu. Ja tiedän kokemuksesta, että monella johtajalla auktoriteetti perustuu läsnäoloon ja kontrolliin ja semmoisen tietyllä tavalla niin kuin organisaation saavutettavuuteen.
Ja tämmöisessä, voisiko täydellisessä hybridimaailmassa ja sen rakentamisessa ja kehittämisessä niin kuin vallankäyttö, luottamus, vastuutus, palautteet, mittarointi, valvonta täytyy pystyä toimimaan monimuotoisesti. Ja sen takia se ajatus siitä, että tämä koskee jotenkin työntekijöitä eikä johtoa ollenkaan, tai tämä on vain johdon ja IT:n asia ja muut sitten seuraavat, ei toimi. Ja tämä tietenkin lisää tätä tuskaa tästä alusta helvetistä, että samalla tavalla kuin pandemia osui tasaväkisesti kaikkiin, niin tämä murroksen tarve ja haaste osuu kyllä ihan niin kuin joka tasolle, ihan sieltä omistajista ja hallituksesta jokaisen kesätyöläisen asti. Kyllä. No, vuosi 2021, nopean kehittämisen ja kehityksen aikaa. Tähän liittyy sekä näiden alustojen tekninen kehitys ja sen kaikki mahdollinen tuleva, mitä emme vielä voi kuvitella, mutta varmasti myös työnteon kehittäminen ja kehitys. No niin, äsken ette kuulleet mitään, eikö niin? Kuultiin hyvin. Hienoa, no niin, anteeksi. Yes. Työnteon ja sen johtamisen kehitys. Ja mä luulen, että tänä vuonna tullaan näkemään niin kuin hienoja lähtöjä. Tänä vuonna monella yrityksellä olisi myös mahdollisuus tehdä, jos viime vuonna se oli kuulia, että lähetettiin ne suklaalevyt kotiin, niin tänä vuonna semmoinen aidosti rakenteisiin menevä viestintä siitä, että miten me aiomme jatkossa tehdä töitä, kun nyt tavallaan se idea työpaikalle menosta on monessa asiantuntijayrityksessä jäänyt kokonaan niin kuin paitsioon. Täytyy tunnustaa, että kun aikaisemmin aina on ollut ylpeä siitä, että Suomessa ei niin kuin jäädä lumen taakse lukkoihin, niin nyt tässä Helsingin lumimyräkässä viimeiset 2-3 päivää, niin olen kyllä miettinyt, että kyllä se oli hullua aikaa, kun vielä mentiin työpaikalle. Loistava kommentti. Hullua aikaa, kun vielä mentiin työpaikalle. Niin. Et miksi tällaisessa säässä ja hetkessä, jolloin jo lähtökohtaisesti tietää, että ensin lapioin autoa niin kuin tunnin verran sieltä Kinoksesta, sitten ehkä pääsen kotikatuun, niin kun sitä ei ole vielä aurattu, niin siitä niin kuin valtateille, ja sitten valtateillä kenties on ruuhkaa. Eli laitetaan jokainen työntekijä tämmöiseen niin kuin potentiaalisesti 2,5 tunnin, niin kuin 3 tunnin ajanhukkaan sinä päivänä. Sen takia, että voi avata läppärin töissä eikä kotona. Niin olihan se hullu ajatus. Joo, ja nyt kun sä katsoit taaksepäin, niin mä yritän katsoa tähän tilanteeseen ja tähän vuoteen. Nyt yhä edelleen meillä on tosi paljon retoriikkaa, joka liittyy sellaisen sitten kun korona on ohi, sitten kun palataan, sitten kun taas pääsee. Ja sehän on inhimillistä, että meillä on joku muistokuva jostain kesälomasta tai matkasta tai työnteon kulttuurista ja tekemisestä, millaista se silloin oli, ja halu palata siihen tuttuun ja turvalliseen. Mutta fakta ja totuus on se, että tämä käynnistyi jo semmoisella talouden niijauksella Q4 2019 ja sitten maaliskuussa rävähti niin kuin koko maailmaan. Totuus on se, joka jokaisen, varsinkin johtajan, pitäisi ymmärtää, että joulukuuhun 2019 ei pääse millään takaisin. Ja ne ihmiset, jotka ei lue lehtiä tai seuraa maailmaa, jotka ajattelee, että on jotenkin ohi ja nyt tämä rokotteet tietyllä tavalla korjaa tilanteen ja päästään takaisin vuoteen 2019, ei oikeasti seuraa faktoja, koska nyt tulee nämä virusmuunnokset, Amerikassa menee luvut koko ajan koilliseen, eli ei me elvytä, vaikka me palauduttaisiin. Ja totuus on valitettavasti se, että koronan lasku vielä maksamatta. Ja sen takia kannattaa palata huomiseen, kannattaa tehdä töitä uuden maailman puolesta, eikä pohtia, mitä sitten, kun joskus muka palataan jonkin vanhaan, jota ei enää olemassa. Mitäs me tehdään tänä vuonna? Niin, juurikin näin, ja siitä nostaakin kysymys, mitäs me tehtäisiin tänä vuonna? Joo, no mä toivoisin, että me saataisiin tähän niin virtuaaliaktivistiin tämmöinen niin keskusteluryhmä, ja nämähän oli suosittuja syksyllä ja toivottavasti tänäkin vuonna. Me voitaisiin postata tämä kuva tallenteen kanssa sinne ryhmään ja kysyä jengiltä, että mitä aiheita ja mitä asioita halutaan yhdessä kehittää eri tasolla, hakea ehkä jotain uusia muotojakin. Kyllä, ja Facebook-ryhmässä tosiaan toivoisimme kommentteja, palautetta paitsi tästä webinaarista, niin myöskin kommentteja siitä, että mistä aiheista tämän vuoden aikana meidän pitäisi puhua. Mutta yksi semmoinen, mitä me olemme pitäneet tietenkin, niin kuin joka jouluasiantuntijayrityksessä
niin tämmöistä vuosisuunnittelua ja kehityspäivää eri alustoilla, yksi sellainen asia, mihin törmätään jatkuvasti, niin aika paljon tämä virtualisaatio niin kuin tulee kiinni tai päätyy siihen johtamisen malleihin joka asiassa. Meillä olisi kiinnostavaa käydä läpi teknologioita, ja nämä alustatkin oltaisiin voitu käydä läpi siitä, että mitä kaikkea se mahdollistaa eri alustat niin kuin teknisesti. Mutta oikeastaan yksi sellainen aihepiiri, mihin aina palataan, on se, että miten se yrityksen johtaminen on yhä, niin kuin sanoisinko, esialusta maailmassa. Ja sen takia seuraava webinaarimme tulee keskittymään aiheeseen, mikä myös niin kuin työnteon kulttuuri tänä päivänä on jonkin verran nostanut pintaan ja joka on tullut niin kuin halutummaksi ammatiksi kuin hallitusammattilainen. Ja tästä puhumme vietämme seuraavan webinaarin, mutta vuoden loput 9 kenties webinaarin aihetta on vielä täysin päättämättä. Mutta tämä hallitusammattilainen syntyi tästä niin kuin dilemmasta, että nyt kun ihmiset tekevät töitä muuallakin kuin toimistolla, niin jopa meille vanhemman sukupolven ihmisille on tullut normaaliksi hankkia jonkinnäköinen side hustle tai sivutyö tai muu vastaava, joka nyt valmistuville on oikeastaan itsestään selvää, että minä teen tätä ja sitten minä teen töitä ja sitten minä teen tuota. Ja silloin aika moni on ilmaissut intressiään lähteä tähän hallitusammattilaisuuteen. Ja siitä me puhumme seuraavaksi. Toi on musta Juho hyvä idea, ja hei, mun mielestä tämä on niin kuin hyvä diili, että kun me valmistellaan ja hostataan näitä webinaaria, niin jokainen osallistuja voisi maksaa pääsylippunsa kommentoimalla tähän chattiin tai sinne Facebook-ryhmään, että oliko hyvä tai huono ja mitä pitäisi tehdä ja mitä pitäisi kehittää ja antaa suuntaa tälle meidän niin kuin orastavalle yhteisölle. Me käytiin sun kanssa joulukuussa paljon keskustelua ja nyt tammikuussa siitä yhteisestä suunnasta ja niin kuin sanoit, niin me voitaisiin kerätä pulloja tai soittaa huuliharppua tai hakea idolsia, mutta mä luulen, että meidän kannattaa keskittää meidän voimavarat sen johtamisen kehittämiseen, omistajien hallitusten niin kuin johdon ja johtamisen kehittämiseen, ja siinä mielessä toi hallitusammattilaisuus, hallitusammattilainen on aika mehevä aihe, ja varmaan käsitellään sitä, runnotaan sitä niin kuin Virak-näkökulmasta, eli miten tämä digiaika ja tämä digitaalisuuden haasteet myöskin muuttaa hallitustyöskentelyä ja toimintaa. Onko meillä joku päivämäärä helmikuulle vai lyödäänkö tuonne ryhmään? Me joudutaan lyömään se sinne ryhmään, kun ei ole vielä helmikuun kalenteri aivan valmis, mutta kyllä se helmikuun. Viimeiset kommentit ja chatit ja mielellään palautteet sieltä ja katsotaan, katon Juho, onko jotain hyvää nostettavaa. On muuten vähän vaikea seurata näitä chatteja ja kuunnella ja puhua samaan aikaan, ainakin näin miehenä, että pahoittelen siitä, että mäkään aina pysty ihan jokaiseen vastaan. No, tässä on oikeastaan ollut tämä Tuomas Muurisen kommentti täällä Q&A:ssa vielä, minkä voi nostaa. Me ollaan oikeastaan tähän niin kuin vastattu ja Joonas Rajanun kanssa komppaamaan asiaa, että onko valtava riski mennä yhdellä niin kuin kokonaisalustoilla. Ja se on mun mielestä semmoinen, mä niin kuin itse yritysjohtajana, niin mä vähän niin kuin jakaisin tämän asian, että on alustat, jotka on diktaattorimaisesti päätetty, missä bisneskriittiset asiat pitää olla, siitä ei jousteta. Ja sitten sen alla, niin kuin, tavallaan sitten se long taili on sellaista, mitä tiimit tai porukat tai yksilöt saa enemmän vapauksia siellä sisällä. Yksi alusta aina tekee johtamisen simppelimmäksi, mutta sitten se rajoittaa aina kuitenkin johonkin niitä mahdollisuuksia. Tähän on hyvä päättää. Ladataan tämä tallenne, pannaan jakoon. Toivottavasti myös osallistujat käy kommentoimassa tai jopa jakamassa sitä eteenpäin. Aloitetaan hyvä vuosi. Tästä tulee jännää aikaa ja ennen kaikkea muutosten ja oppimisen vuosi. Kiitos Juho, kiitos osallistujat. Kiitoksia kaikille. Kiitos Ville. Hauskaa työpäivää.